No niin, ja se on hip hei. Tässä lähdimme Kuhmosta niin kohti Lieksaa. Käydään katsomassa, löytääkö sieltä hyviä pilkkipaikkoja. Tai joo, palataan sieltä sitten. No niin, täällä yritetään päästä pelipaikoille. Tämmösiä perkkeitä, eipäs kiroille, pikkuteita ajellaan täällä näin. Mutta ei mitään, palaillaan sitten, kunhan päästään. Joo, täällä sitä mennään. Jossain keskellä ei mitään. Katsotaan, löydämmekö sieltä jotain vesistöä. Jodi, löytyyhän täältä joku jorpakko. Täältä pitäisi jostain laavukin löytyä, mutta katsotaan. Mutta joo, palaillaan hetken päästä. No niin, täällä ollaan saatu ekat reijät ja tuolla on joku ihme hiippari, jotain ismetevehkeitä virittelee, mutta ei hänestä nyt vielä sen enempää. Aita vaan veteen ne syötit. Noin, muuten hyvä, mutta istumet jäi autoon ja no, kai sitä nyt sen aikaa jaksaa seistä. Katsotaan, löytyykö tätä mitään kalaa. Ei mitään hajua. Mutta joo, ainakin kausia, pilkkikausi avattu nyt. Vihdoin ja viimein. No, missä olet? Aho! Ja kohta ei oo jää tänään ollenkaan. Kyllä se kohta siirtää nappaa. Älä, ota rauhassa. Siellä on ensimmäinen ismetekala kiinni. Toivotaan, että on tarttunut. Mä otan sitten videokuva. Ja meillähän on täällä kalaoppana, niin kalakoukku. Elähän vielä. Tässä on muuta aina ihme. Suti-uti. Lei syöti. Ai, perjantaihan se tänään on. Sähän tarkoittaa sitä, että tässä on kala. Oho. Eikö syöttiä vaihtaa? No niin, ei mitään. On tämäkin jo jotakin, että sen tää ensimmäinen tärppi. Mutta ei siitä sen enempää. Odotellaan sitä kohta, joku taas iskisi. Palaillaan siitä. Kala. No niin. Se on iso. Ei. On. Tätä tänne päästäkin. Kumpaan päin menee kiinni? On kala. Joo, sinne päin menee kiristä. Toi ihan löysä. Hyvä. Nyt vielä. Noni. Siellä. Noni, ensimmäinen. Ismetevisu. Ei. Mätti on kummikin. Joo. Laitetaan takaisin kasvamme. Joo, mutta ei mitään, palaillaan kohta taas. Ruvettiin laskemaan takas syöttiin. Sieltä saman tien iskee hauki. Hirmuinen veto. Joo, mutta joo. Täältä kilisi äsken, mutta se ei ole lauennut. Liikkuu. Kato. Heilu. Heilu. Ainakin äsken heilu. Kato. Onko? Ei. Joku kävi maistelemassa. Tietysti vei sen. Kävi muuta aika helvetin iso kala. Joo. Tätä missä selän kokonaan aat. No niin, eikö takas vaan.
se iskee. Kyllä me kohta siitä otetaan se iso kala. Mutta joo, palaillaan hetken päästä. Joo, ei se nyt tahdo iskeä tähän näin ikkästi, mutta onhan noita tapahtumia ollut tuolla Ismeteseteissä. Toivotaan vielä, että joku setä iskee. Mutta katsellaan sitten myöhemmin, iskeekö vai eikö iske. Sanokaa nyt mielipiteen, että tuleeko setä vielä yhtä? No jos yksi saatais. Entäs kalakoukku? Vielä yksi tulee. No yksi tulee, no niin. 2 kilon No joo, katsotaan miten käypi. Onko hyvin? Sano. On. Nostako minä? No nosta vaan saman tien. Antaa siimaa siihen. Tää on video pian. Minkäslainen peto siitä tulee? Vieläkö se on kiinni siellä? Kai en tiedä. Katota. On se kiinni. Oota. Hittolainen jahku mennyt missä. Lähti jo. Lähti. Nähti. Noi. No, siellä kuitenkin oli. Mä sanon pistää. Eli jäätin näiden pojien. Joo. Ja kun siitä löytyy joka ajan. Eipä mitään. Ei saatu sitä. Otto ongessa kiinni. Tää on toi nuori mies juoksee kuin kaselli täällä näin. Mä vannus yrittää pysyä mukana. Ai joo, jätän tätä sohjaan. Onko? Onko kiinni? Ei oo kiinni. Hyvä kokoinen kuitenkin. Niin on kiinni. Anna. Tuikkaappa kädes muuten. Kätees tuoni. Yläistä on lähden nostamaan. Nyt jos ois saatana hanska. Ettei sormetta hokee perke. Kato. Ja siima. No niin. Tää on vähän isompi kuin nuo edelliset. Sitä vaan repäset siimasta ylös sen. Ei oo kaikilla sormet auki. Jääkö. Tää meidän sanoo kohta se iso ottaa. Onko se vaan kamera pian? Onko se päällä? On jo. No niin. Olevinaa laito. En nähnyt, mutta on tää isompi. On tää vähän isompi. Tuntuu se mitenkä isolta? Tää on semmonen 3. Parikyvän. Kuitenkin 5 sottaa. Tää on iso! Tää on iso sitten, joo. Kyseessä kiinni. Kyllä se lähtee vaan anna tässä avannuta, anna viemään. Joo. Kato, se etsi tuu, huomat kallu. No niin, no se on jo ihan hyvä kokoinen. Se on ihan hyvä. On. No, semmonen siitä tuli. Lisääkin on noita tuolla vielä. Ei siitä sen enempää. No eipä siitä sen enempää. Niin, mutta tässä oli pilkkikauden avajaisvideo. Täältä jostain Lieksan korvesta. Mutta kyllähän näihinkin iski. Mutta harmi vaan, kun ei kaikki pysynyt kiinni. Mutta pilkkikausi on aloitettu ja toivottaa nyt, että tulisi sinne merikarviellekin sitä jäätä sitten, että pääsisi pilkille. Ei kehtä kovin usein tänne Kuhmo Lieksan akselille ajella. Tulee vähän matkaa, niin turhan paljon. Että pääsee pilkille. Näinpä. Ja muistakaa tilata YouTubesta Kalakoukun kanavakin.
Joo, tilatkaa samoin minun kahvia Jokijärven kanavet. Kyllä, kyllä. Sisältö on sinulla. No, en mä tiedä, onko se sinun loistava. Sulla on ihan hyvä sisältö. Joo. Tää on jokaisen näkemys. Siinä on tosiaan uutta ismitesettiä. Ja siihen kuuluu tosiaan vippa. Lähettiin tuommoista kelloa ja tein, että hienoa vielä. Siinä teillekin sitten minun katsojille niin tietoa setistä. Noita tommosia pitää kyllä itsekin hommata. Joo. Tuntuvat toimiva. Saa juoksennella pitkin jäitä sinne kiliinäkään. Päivän liikuntaso on. No niin justiinsa. Kyllä, kyllä. Mutta joo, ei siitä sitten sen enempää. Niin. Kausi on aloitettu. Se on hyvä. Niin. Katellaan tässä vielä talven mittaa sitten, jos sitä vielä jonnekin pääsee pilikille. Näin poispäin. Mutta ei mitään. Palaillaan sitten seuraavan videon merkeissä. Että näihin kuviin ja tunnelmiin. Son moro!